nyt on sellainen tilanne, että mä olen täydentänyt mun kolikkorullan varantoa sen verran, että mä pystyn avaamaan tästä pari tällaista vanhaa haalistunutta kolikkorullaa. Eli tässä olisi vuonna 2019 Kaunasista haettu liettualainen 2-eurosten rulla, jossa on vuoden 2017 kolikoita. Sitten tässä on latvialainen 2-eurosten rulla, jossa on vuoden 2014 kolikoita. En nyt muista minä vuonna tämä on haettu, mutta veikkaisin, että se menee myös sinne muutaman vuoden taakse, kun se on kerennyt haalistumaan toi paperi. Eli joidenkin maiden kolikkorullissa on sellainen paperi, mikä haalistuu valossa. Niin mä ajattelin, että mä nyt avaan tästä nää, niin ne menee hyötykäyttöön sitten. Aloitetaan tästä latvialaisten rullasta. Avataan kuitenkin silleen, että paperi säilyy ehjänä, eli ei hakata sitä kahtia. Niin kuin. Eli molemmista päistä vaan toi tuolta auki ja sitten kääritään se paperi. Eli toki sen voisi hakata tuosta keskeltä myös niin, että se katkeisi, mutta se ei ole niin sanotusti asiallinen tapa avata kolikkorullaa. Sieltä se lähtee. No niin. Siitä avautuu ja sieltä löytyy ihanan kiiltäviä 2-eurosen kolikoita. No niin. Oho, se meinasi lähteä karkuun. Avataan sitten liettualainen 2-eurosten rulla. Mulla on nyt näitä 2 ihan uutta kauniin värisellä paperilla. Itse asiassa tuossa ne voin näyttääkin, mutta se avataan ehkä sitten vasta maksimissaan tai aikaisintaan 5 vuoden kuluttua. Eli tässä on ihan uusi, taitaa olla, 2024 vuoden, eli tämän vuoden kolikoita tässä, niin ne saa kyllä vielä odottaa, tätä en avaa. Tästä lähtee nyt vanha. Näitä voi siis 5 rullaa maksimissaan per nimellisarvo niin vaihtaa ilmaiseksi tuolla Liettuan keskuspankin konttoreissa. Itse piipahdin siellä tällä kuluneella viikolla. Siellä on siis konttori tuolla Vilnassa ja sitten myös Kaunasissa on vielä. Eli sinne vaan, niin voi vaihtaa vaikka seteleitä kolikoiksi ja ihan miten vaan. No niin, tästä se avautuu pikkuhiljaa. No niin, nyt nähdään miltä näyttää. Ihan kiiltävältähän ne näyttää niin kuin nuo latvialaisetkin, eli siinä on nyt 100 euroa ihan uuden karheina 2 euron kolikoina. Eli nämä menee nyt niin sanotusti hyötykäyttöön. Et semmonen video tällä kertaa.